Hyvää päivää. Se on mulla täällä pakkaamiset ja järjestelyt käynnissä. Mulla on 4 tunnin päästä pitää olla lentokentällä ja sitten lähdetään kohti Darwinia. Jos meikko on aivan järkyttävää innoissa, niin se ei ole pitkä aikaa kyllä näin innoissa. Niin ollut varmaan viimeksi olen näin innoissa, niin kun kävin silmäleikkauksen tekee. Että on niin kuin, meikko on melkein 1,5 vuotta täällä homehtunut Sydneyssä ja on kyllä siistiä päästä oikeasti jonnekin landelle, siis ihan niin kuin aidosti niin kuin landelle. Ja lämpimään, erityisesti lämpimään, siis huhhuh. On täällä ollut, no tänään on siis yllättäen just hieno keli. Joku merkkihän tää selkeästi on tuota ylempää, että annetaan tuota meikäläisille viimeinen hieno päivä Sydneyssä ja aurinkoinen ja kaikki, että ai että joo. Meikä tuossa viime viikolla kävin ottaa body analyysin, mikä ruumin koostumus skannauksen tein. Mielenkiintoiset tulokset tuli tosissaan. Eniten hauskuutti ehkä meikän pituus, että meikä on kasvanut 1–1,5 senttiä on lyhentynyt. Joka johtuu taas aivan täysin tuosta meikän aikaisemmasta duunista Pertissä, kun kantelin noita autoakkuja 1,5 vuotta. Niin mulla on siis varmaan niin käynyt, että meikä siis niinku lihakset ja jänteet, ne on vaan niinku tiivistynyt siis pakettiin, koska 10 tuntia päivässä, 5 päivää viikosta, kadot vaan siis akkuja, että sulla on koko ajan niinku vähintään 30 lisäkiloa sinne niinku päälle, niin kuulemma jänteet sitten lyhenee. Venyttely varmaan siihen auttaisi, mutta eikä siinä. Mitäs muuta? Rasvaprosentti 12,9. Ihan ok, joo. Tähän on tosi tyytyväinen, joo. Mulla on 9,9 kiloa läskiä tässä kropassa. Suuri osa kai se mahassa on täällä. Mutta en mä nyt mikään lihava kyllä oo. Sitten paino 76,5. En ollut syönyt päivää, koska ei saa ennen sitä testiä ei saa syödä, niin siinä se näköjään on. Meikä on luullut, että meikä on lähemmäs 80, mutta oli tuossa pikku dieettikin, niin kyllä se ihan totta on. Mitäs muut? Tässä näkyy meikän lihasten jakautumisen kropassa, eli niin oikea käsi, meikä on ihan saatanasti lihasta oikeassa kädessä, tämän mukaan. Ei, mutta joo, siis niinku tässä on niinku sen normaali koha, niin mulla on niinku yli täällä. Mutta ei mulla nyt niin isot kädet ole, mutta nää menee niinku yli. Sitten on yläkroppa, niinku rinta, vatsa ja kaikki, niin tää menee niinku kaikista eniten yli. Se johtuu varmaan ihan siitä, että meikä on kyllä ihan penkkihullu, että meikä tekee penkkiä aina salille ihan saakelisti ja jaloissa ei mene yli. On tuolla niinku normaali raja niinku yläpuolella, mutta ei mene niinku over. Että niinku periaatteessa ollaan siinä niinku normaali rajoissa vielä. Se jätkäkin sanoi, että varmaan eniten pystyt pakkaamaan niinku jalkoihin lihasta, mutta miksi mä tahtoisin jalkoihin pakata lihasta, koska mitä isommat jalat, niin sitä pienempi pippeli. Sehän niinku ei ole yhtään fiksua salilla ikinä rentata jalkoja. Se miten paljon mulla oli vettä kehosta ja normaali rajat menee 24–29,5 litraa, niin mulla oli 31 litraa. Mut se kyllä johtuu ihan siitä, että meikä oli edellisenä päivänä just kävin vähän kaljottelemaan ja sitten kai se varmaan kerääntyi vähän sitä kautta sitä vesipaikkaa. Sitten on nää on mielenkiintoisia nää, että jos meikä ei tee mitään, niin meikä kuluttaa 1800 kilokaloria päivässä, eli ihan pelkästään makaamalla. Toinen juttu, luiden koko. Mulla on isot luut. Mä oon juonut paljon maitoa, niin yläraja niin kuin normaalisti on 3,6, niin mulla on 3,8 kiloa niin kuin luiden massa, eli mulla on hyvät luut. Se johtuu ihan varmaan maidosta. Mä en ollut maitofriikki, nykyään en niin paljon juo, koska maito on vasikoiden juoma. No, tämmöset tulokset. Mielenkiintoista tämmöset. Eka kertaa kävin tämmösen ottaa, niin oli hauska. Joo. Tältä mun kroppa nyt näyttää. Siis meko on, pakko sanoa, että on kyllä meko on ihan tyytyväinen, mitä tyytyväinen on ihan silleen, että mihin tilanteeseen ollaan päästy. Että tässä on mistä meikä lähti noin 1,5 vuotta sitten. Joo, tässähän meikä nyt koko komedossa on, että ei se. Joo. Ehkäpä pohjusta vähän, että miten tää kaikki niinku lähti mulla itessä niinku into salille ja täällä. Se meikähän aikoina joskus 14-vuotiaana olisiko ollut, niin silloin aloin niinku eka kertaa käymään sille salille ja oli sille, että ei vitsi, että
Meikä aina silloin oli niinku semi iso kokoinen verrattuna niinku muihin. Meikä oli no tosi nuorena kasvoin pituuden ja kaikki sille niinku massa ja tolle. Oli semi voimakas sille aina ja sitten kävi just joku vuoden silleen tosi aktiivisesti, mutta sitten kun mä nosti penkistä joku 95 kiloa, niin mä ajattelin, että se on niin lähellä 100, että nyt ollaan päästy vähän niinku tavoitteeseen, että kun se tuli aika nopeasti silleen sinne pääsi, niin sitten oli vaan silleen, että kyllä meikä on aika hyvä, nyt meikä on aika tyytyväinen, että meikä on tarpeeksi vahva ja meikä on hyvä tässä. Ja sen jälkeen aina ollut semmosia, niin kuin oli aina vuodessa, tuli aina semmonen yksi semmonen, että kävi jonkun kuukauden tai kaksi ehkä salille ja sitten oli silleen, että vähän sai taas kasattua, mutta ei vaan ikinä jaksanut oikein, ikinä ei innostunut ja muutenkin aina silleen oli, pitkä oli silleen kuitenkin, että meikä yhtään tykkää siitä niinku siitä puolesta, että niinku miten niinku pinnallista touhua se lopussa kuitenkin on monelle, että se on niinku pelkästään sitä, että niinku näytetään mahdollisimman hyvältä ja silleen niinku mahdollisimman isot lihakset ja semmoista niinku pinnallista touhua. Mä en ikinä sitä fiilannut ollenkaan. Mä kyllä sille, että mitä vittua, että ei ole mitään merkitystä. Jos jatko paska jätkeä, sulla on hyvä kroppa, niin jatko paska jätke. Niin että se on niinku paljon tärkeämpi se niinku mitä sun päässä liikkuu ja silleen ja se henkinen puoli, mutta sitten jäi kokonaan sali tosi pitkäksi aikaa, silleen joskus muutamaksi vuodeksi ja ihan kokonaan silleen ja vei ihan läskiksi vaan silleen. Ei oikeesti oo kiinnostunut. Välillä tein jotain etuneen punneruksia, mutta siihen se jäi sitten ja noin. Mutta sitten no tuossa matkalla sitten, kun mä lähdin tänne matkalle, niin meikä on siis aina ollut ihan tyytyväinen oman kroppaan silleen ja näin. Mutta sitten tuolla Aasiassa, kun pitkään vietti, niin siinä kuihtui aika paljon siis silleen, että meikä painoi jotain 67-68 kiloa. Ja sitten viimeinen niitti oli jotenkin silleen, niin kuin mikä sai oikeasti niin kuin ajattelemaan ja innostua, kun olin Balilla, niin sitten siellä tuli muutama semmoinen oikeasti uhkaava tilanne, että niin kuin joutui melkein jotenkin ryssien kanssa tappeleen. Ja sitten mietti silleen, että ei vittu, että meikä on niin pieni, että ei meikä varmaan saisin turpa ja löytyisi jostain ojasta. Ja sitten sen jälkeen siellä oli yksi semmoinen kiinalainen jätkä, meikä oli Joonan kanssa siellä, Joona on niin kuin iso kokoinen lihaksikas suomalainen nuori jätkä ja tälleen, niin sitten yksi semmonen kiinalainen Lee, hyvä jätkä muuten, mutta sitten sanoi yhtäkkiä vaan sille, että why your friend big muscle but you small? Ja meikä sille, että mitä vittua, että niin sen jälkeen meikä kyllä silleen, että kyllä tää on semmonen herätys, että nyt on niinku en ole ihan täysin tyytyväinen enää tähän tilanteeseen, niin pitää jotain tapahtua. Ja sitten kun tuli Australia, niin saman tien oli sille, että no niin tästä lähtee nyt ylämäki, että nyt ruvetaan niinku tavoittelemaan sitä unelmakroppaa, niin siitä se sitten lähti. Ja nyt tällä tiellä edelleen on, ja kyllä mä eikä tykkää tosta salihommasta, siellä niinku saa pään nollottua niin pahasti, että niinku, niin. Kyllä se on vaan mukavaa, en mä tiedä. Oho, kamerasta meinaa loppua akku, niin tää varmaan pitää lopettaa tähän tää tarina. Anyway, edelleen mennään kohti tähtiä. Mulla onhan Golden 3 meikän isointa. Hallista ja Pekki hommi, on Golden 3 ala Tommi. Tavoite meikä koittaa se tuhanteen poundiin päästä. Tällä hetkellä ollaan aika lähellä siis sille, että justi ennätykset rikkoontuu jatkuvasti. Penkiste 110 kiloa, mave 140, kyykköstä 30. Siihen jokaiseen joku 30 kiloa ekstraa, niin sitten ollaan siellä tonnissa jo. Meikä koittaa aina siis salilla, meikä ei pumppaa lihaksia, meikä enimmäkseen meikä tykkää niin justiin niin nostaa vaan enemmän. Ja on kyllä mavettamaan aloin niin just joku kuukausi sitten, aloitin jostain 100 kilosta, niin nyt 140 nousi. Eli aika nopeasti lähtee ylöspäin, mutta mave on kyllä semmonen, että siinä nousee nopeasti tulokset. Anyway, tää oli tämmönen pikku tarina meikän kehon rakennuksesta ja in-body-analyysistä. Ei mitään, toivottavasti teillekin isoja hyviä treeniaikoja ja pitäkää kroppanne ja temppelinne kasassa. Se on.